nyt olisi tarkoitus sitten pohtia seuraavaksi sitä brändistrategiaa, yrityksen brändistrategiaa eteenpäin. Eli tässä on nyt jo käsitelty vähän niitä arvoja, jotka ovat osa sitä yrityksen brändistrategiaa. En sano, että taustalla, mutta tavallaan sellaiset arvothan ohjaa sitten sitä kaikkia tekemistä ja niitä päätöksiä. Ja nyt olette tehneet toivottavasti jo sitten sen arvoympyrämallinnos nelikenttäharjoituksen edustamallenne yritykselle. Ja sitten voidaan siirtyä tässä brändistrategian luomisessa niin kuin eteenpäin. Eli nyt jos ajattelee sitten, että mitä kaikkea se brändi pitää sisällään, niin tosiaan siellä on nyt ne arvot oletettavasti tehtynä. Sitten se brändi-identiteetti sisältää myös kaikki tämmöiset niin kuin visuaaliset asiat, eli että mitä värejä käytetään, miltä se brändi ulospäin niin kuin, visuaalisesti näyttää ja siihen liittyvät niin kuin kaikki fonttien sävyt ja sitten, että onko se harmoninen se väripaletti siellä, mikä on valittu ja että mitä tunnelmia se viestii se värimaailma ja mitä se niin kuin välittää siitä yrityksestä sitten ulospäin ja jopa työntekijöille sinne yrityksen sisälle. Niin se on semmoinen erittäin tärkeä osa sitä brändiä, mutta mä en mene siihen nyt tällä videolla, vaan nyt voitaisiin sitten keskittyä siihen, että minkälainen se on se tavallaan sitten ne muut elementit siinä brändistrategiassa. Eli aika usein puhutaan niin kuin yrityksen missiosta ja visiosta, että visio on sellainen pitkän aikavälin, niin kuin, että mitä me haluamme yrityksenä olla ja edustaa, ja missio, onko se sitten vähän niin kuin, että miten sinne päästään. Mä en ehkä nyt mene siihen, että mitä nämä käsitteet niin kuin sisältää, minkälaisia, niin kuin, että jokainen käsittää nuokin vähän kuluneet käsitteet sitten eri tavalla, mutta itse ajattelen sillä tavalla, että yrityksessä on hyvä olla tämmöinen niin kuin ainakin nyt 5 vuoden päähän ulottuva brändistrategia ja mielellään semmoinen, joka sitten ehkä siellä nimenomaan tämmöisenä tavoitevisiona ulottuu jopa sinne sitten 10, 15, 20 vuoden päähän. Tai sitten jos on niin kuin tarkoituksena tehdä tämmöinen NS-ikuinen brändi, eli halutaan, että sitten sukupolvelta toiselle vaikka myydään se liiketoiminta ja sitten niin kuin, että se olisi ylisukupolvinen se brändi ja kestäisi aikaa. Sehän voi myös olla jollain yrittäjillä tavoitteena. Mutta jos nyt lähtee siitä, että 5 vuotta minun mielestä niin kuin PK-sektorilla omistajayrittäjälle tai yritykselle on semmoinen ihan realistinen niin kuin, tavoite, että sen sisään pystyy jo laittaa sellaisia realistisia toteutettavissa olevia markkinoinnin tavoitteita. Ja semmoinen nyt ainakin olisi hyvä olla niin kuin tämmöiset niin kuin suuntaviivat yrityksen markkinoinnilla 5 vuoden sisään. Elikkä niin kuin, brändistrategia sisältää tämmöisen 5 vuoden viiva sitten, sanotaan nyt 20 vuoden niin kuin tavoitteiston. Eli mitä haluttaisiin saada aikaan markkinoinnin avulla yrityksessä 5 vuoden sisään ja missä haluttaisiin olla sitten vaikka sanotaan 20 vuoden päästä. Niin semmoinen olisi hyvä jokaisessa yrityksessä semmoinen strategiaharjoitus tehdä. Ja se antaa myös sitten semmoiset puitteet ja raamit toteuttaa sitä markkinointia ja ehkä semmoista rauhaa siihen tekemiseen, että ei tarvitse sitten tempoilla ja aina miettiä niin kuin jokaista mahdollisuutta ja eteen tulevaa uutta, sanotaanko nyt, että markkinoinnissa tulee niin paljon erilaisia sovelluksia ja ohjelmistoja ja kaikkia niin kuin kanavia tulee, niin ei tarvitsisi niin kuin joka kerta miettiä, että lähdetäänkö tähän ja tähän mukaan vai ei. Että kun se 5 vuoden päähän niin kuin mietitään se strategia, niin
semmoiset suuret linjat ja arvojen puitteissa, niin sitten pystytään niin kuin keskittää sitä ja rauhoittaa sitä tekemistä sitten siellä arjessa sen strategian puitteissa. Mutta 5 vuottakin on minun mielestä aika pitkä aika niin kuin sillä tavalla, että se on hyvä sellainen tavoite, että tiedettäisiin jo 5 vuoden sisään niin kuin markkinoinnista tarkkaan, että mitä tehdään, niin sekin on jo aika paljon. Että sanotaan nyt, että sitten se brändistrategia voisi sisältää tällaisen pitkän aikavälin vision lisäksi tämmöisen operatiivisen osuuden, eli sitten ihan se viikoittainen, kuukausittainen taktinen tekeminen siellä sitten, niin se olisi siellä operatiivisessa markkinointisuunnitelmassa. Sanotaan nyt, että 1,5 vuotta olisi sitten semmoinen niin kuin kohtuullinen aika minun mielestä, että mitä voisi katsoa eteenpäin, että voidaan tämmöisellä operatiivisella markkinointisuunnitelmalla niin kuin mennä eteenpäin. Niin se on tavallaan sitten sitä käytännön tekemistä, mutta tämä brändistrategia, niin tämä on tämmöinen ylätason arvot sisältävä sekä sitten tämmöisen pitkän aikavälin strategisen ajattelun ja painotuksen sisältävä strategia, joka ehkä tuo semmoista luottamusta, rauhaa ja semmoista niin kuin suunnitelmallisuutta ja viisautta siihen tekemiseen. Niin sitten semmoinen turha tempoilu ja hermoilu jää vähemmälle, kun kaikki ovat sitoutuneet semmoisiin pitkän aikavälin tavoitteisiin, jossa sitten ne, jotka on pohdittu arvolähtöisesti. Ja okei, eli en mene nyt ehkä siihen, että miten se luodaan. Katsotaan nyt ehkä sitten enemmänkin sitä, että ajattelen niin, että semmoinen yrityksellä on hyvä olla, että brändistrategia sisältää juuri tämmöisen niin kuin tavoitteen asetannan vähintään 5 vuoden päähän ja mielellään sitten mietitään se 10, 15, 20 vuotta. Ja jos joku haluaa tehdä ylisukupolvisen brändin, niin tavoite voi olla sitten siellä, että miten kun tämä yritys siirretään seuraavalle sukupolvelle, niin sekin on toki mahdollista ja suositeltavaakin. No sitten brändistrategia sisältää minun mielestäni myös mediastrategia. Eli vaikka sitten siellä operatiivisessa markkinoinnissa niin kuin lyhyellä aikavälillä tehtäisiin niitä käytännön toimenpiteitä eri kanavissa, niin olisi kuitenkin hyvä miettiä vähintään semmoinen 5 vuoden aikavälin niin kuin mediastrategia sillä tavalla, että mietittäisiin se mediamarkkinointiin käytettävä budjetti 5 vuoden aikavälille mielellään, johon pyrittäisiin varaamaan sitten niin kuin rahaa tai rahoitus, eli se sisältää sitten tämmöistä budjetointia myöskin. Ja tässä mediastrategiassa nimenomaan tehdään sitten ne mediavalinnat jo esimerkiksi 5 vuoden aikavälille. Eli jos nähdään, että halutaan käyttää sosiaalisen median kanavista, sanotaan nyt vaikka Instagramia, Facebookia, Xää, LinkedInia, TikTokia, tai sitten rajataan, että meidän yritys ei halua jotain näistä kanavista käyttää, niin sekin sitten päätetään siinä mediastrategiassa. Eli mediastrategiassa ei mennä vielä nyt tässä minun ehdottamassani brändistrategian luomisessa niin siihen, että mitä siellä kanavissa sitten tehdään, vaan se kuuluu sitten sinne operatiiviseen markkinointiin. Mutta tämmöisessä niin kuin strategisemmassa 5 vuoden vähintään tähtäimelle tehdyssä markkinointisuunnitelmassa, niin mietitään myös ne kanavavalinnat, eli se mediastrategia tehdään. Ja mediahan sisältää muutakin kuin somekanavat, eli sitten on kaikki erilaiset viestintävälineet, televisio, sielläkin sitten, että miten uutiset, kaupalliset kanavat, mainostaminen siellä, videomarkkinointi, ulkomainonta, sitten ihan kampanjointi, tämmöinen trade-markkinointi myyjien kautta, sitten printtimainonta ja sitten sisältömarkkinointi ja et siellä on niin kuin todella paljon tämmöisiä erilaisia vaihtoehtoja, mitä voidaan pohtia, että missä meidän yritys
haluaa missä mediakanavassa olla esillä. Ja tässä kohtaa ehkä painottaisin nyt itse sitä, että yrityksen kannattaa vähän pohtia sellaistakin strategiaa,